Sinne vessaan tarvis vähän tilaa. Turha iso tämä kaluste ja tämä peili täällä, joka on laitettu aika korkealle. Laatat saa lähteä. Joo, eli putket on laitettu sitten, kun nämä kalustet on ollut paikallaan. Hanat kiinni. Testataan tätä vettä. Ei tuu. Voidaan aukaista putket. Otetaan tästä irti. Saa sitten tehtyä uuteen kalusteeseen reijät oikealle kohdalle.
on valmis.